Tapiolahonka koostuu kolmesta eri osasesta. Tapiolahonka ry, joka hoitaa meidän juniori- ja harraste koripallotoimintaa. Kiinteistö Honka-halli, joka on meidän koripallojunioreiden harjoittelukeskus. Sekä Korishonka Oy, joka hoitaa meidän edustusjoukkojen naisten ja miesten toimintaa. Me haluttiin yksi järjestelmä, jossa me voidaan kaikkia näitä kolmea osasta hallinnoida samasta järjestelmästä. Paras ominaisuus meidän mielestä MyClubissa on laskujen seuraaminen. Eli me lähdetään kumminkin tuhansia laskuja seurasta meidän jäsenille, pelaajille, kausimaksuja ja jäsenmaksuja ja muita maksuja. Ja niiden ajantasainen seuraaminen on meille erityisen tärkeää. Me saadaan päivittäin tietopankista jäsenmaksujen ja laskujen maksamisesta ja sitten pystytään katsomaan suoraan järjestelmästä ja avoimia ja erääntyneitä laskuja. Jäsenhallinta on nyt hyvässä hallinnassa, eli meillä on joukkueittain, harjoitteluryhmittäin tiedossa kaikki jäsenet, pelaajat siellä, vierailevat pelaajat. Laskutus, siinä on yksi tärkeimpiä osa-alueita, niin ollaan saatu sitten aikaiseksi yhtenäinen, selkeä laskutusjärjestelmä, joka pysyy ajan tasalla ja yksi tärkeä niin perintätoimet myös, niin ei jää sitten jälkeen. Ja sitten, niin mikä on musta hienointa, niin tuommoinen sähköpostitiedottaminen, yhteinen tiedottaminen, niin on nyt tullut niin kuin selkeämmäksi. Viestintä on helpottunut huomattavasti, koska MyClubissa mä pystyn ryhmittelemään erilaisia ryhmiä seuran sisällä ja pystyn lähettämään muun muassa vaikka valmentajille oman tiedotteen. Mulla on tällä hetkellä kaikkien eri ryhmien yhteystiedot siellä samassa paikassa. Ei tarvitse enää pitää erillisiä sähköpostilistauksia eri ryhmistä. Ne järjestelmät, joita meillä aikaisemmin oli aika vaikeakäyttöisiä ja niissä oli usein ongelmia, joita joutui sitten jäsenistölle ja toimihenkilöille selvittämään ja näistä on pitkälle päästy pois, että kaikki on yhden helppokäyttöisen järjestelmän takana. Tukea me ollaan saatu aina Taikalalta silloin, kun ollaan tarvittu, ettei olla jääty yksin. Kyllä mä sanoisin, että tämä on niin kuin täsmäratkaisu seuratoiminnan hallintaan. Ja se on niin kuin se keskeinen juttu. MyClub on ratkaissut sellaisia ongelmia, että ei tarvitse olla paljon erilaisia ja erilaisia tiedostoja, joista etsitään sitten jäseniä, eri ryhmiä tai erilaisia paikkoja, missä on, että kuka on maksanut, kuka ei ole maksanut. Tämmöisessä asiassa se on ollut ihan ilman muuta tosi suureksi avuksi. MyClubin parhaita ominaisuuksia, mun mielestä niitä on monta. Se on luotettava, se on monipuolinen ja helppokäyttöinen. Siis MyClub on helpottanut meidän jokapäiväistä toimintaa monessa mielin. Eli se on helpottanut valmentajien työskentelyä. Me pystytään seuraamaan läsnäoloja helpommin. Myös harrastaja pystyy itse seuraamaan omia harjoituskertojaan suoraan MyClubista. Se on vähentänyt valmentajien muuta työtä. Pystytään keskittymään enemmän oleelliseen. MyClub maksoi itsensä takaisin heti ensimmäisen vuoden aikana. Eli me ollaan jäsenmaksuja pystytty seuraamaan paljon paremmin. Me pystytään luomaan helposti erilaisia tapahtumia, tiedottamaan niistä lähestulkoon reaaliaikaisesti. Mä voin suositella muille pudoseuroille, että se on helpottanut meidän arkea läsnäolon seurannan myötä. Meillä on tiedottaminen on parantunut, laskutus on tehostunut. Pystytään pyörittämään verkkokauppaa esimerkiksi MyClubin kautta. Et kyllä ehdottomasti Tapiola Honka haluaa suositella MyClubia muillekin urheiluseuroille. Tämän käyttökokemuksen perusteella pystyn hyvin suosittelemaan MyClubia muille urheiluseuroille. Olemme erittäin tyytyväisiä sen käyttöön. Mä oon itse suositellut sitä todella monelle seuralle, että uskaltaisin suositella ja suosittelen lämpimästi. Se on kyllä hyvä työkalu.